pelastaa kyllä älyksi. Joo, se on. Ei, Alex pitää pelastaa älyksi. He wants you to go through, Gordon. You'd better hurry. No shit. And if you see Dr. Breen, tell him I said... Asenne. Niin. Miksi? Mitä se tekee? En mä tiedä, mitä se tekee. Barneylla oli kyllä viestiä. Kyllä. Eikö tähän peniin sopisi ihan räppi soimaan vaan? Spooki. Okei. Okay. Räppi soimaan vaan. Beta-platformosta. Joo, tää on itse asiassa lyhyt platformas kohta, mutta sitten menee mielenkiintoiseksi. Tuossa on toi Citadel. Joo, tää on mielenkiintoinen paikka tää, mihin ollaan nyt menossa. Medkitti täällä. Ei. Oh. Siinä vähän damakeet. Tää on sitten seiniä, jotka tulee, menee ylös ja alas. Mulla on kaksi asetta. Koita nyt päästä seuraavaan checkpointtiin asti. Ai jää. Täällä itseasiassa varmaan, mä en muista tarviiko tässä täällä Citadelissa ihan hirveesti näitä tuliaseita. Ei, se on, tää on enemmänkin tuolla Gravity Gunnilla leikkimistä. Täällä on tämmönen oma, täällä, joo, täällä on tämmönen oma systeemi nimittäin. No niin, ollaan jännä. Mitä Citadel niinku on? Tän konpinen pääpaikka. Tää on niinku... Joo, se täällä on tuolla ylhäällä tornissa on se tota... Se tän maailman Hitler, joka siellä tota... hallitsee tätä koko systeemiä. Miltä tää muistuttaa sua? Nikola. Mulle tulee menee siis toi, no tietenkin Dishonored tuli ainakin tuo kadulla mieleen, mutta kehän tää sitten ois. Siihen vaan kyytiin. Olikohan jossain... What? Ei se, mitä? Näytti niin jaoskot. Äijä pyörii kuin hullu mulkku. Mä menen tää. Mä tai sit ottaa on juuri väärä. Mä lähdin tänne vasemmalle. Nyt mä putosin. Okei, nyt ilmeisesti tuli joku checkpoint. Joo, kun mä menin vasemmalle. No, nautin matkasta, okay, Flyppen. Joo, Flyppen voi selostaa, että no. Juu. Kyllä. Nautin vuoristoradasta. Mä oon itse asiassa Flyppenin alapuolella tässä. Vuoristorata. Ja mä näen siis vaan Ramin perspektiivin ilmeisesti. Joo, mä näen jonkun teistä perspektiivi. Kerro mitä tulee mieleen. Tätä kameraa. Mikä toi on? Kerro mitä vaan tulee mieleen tästä ajatuksia. Tuli mieleen, mä en tiedä, tuli mieleen elokuva Brasil. Olikohan siinä jotain tämmöstä?
Saat olla. Jotain tämmöstä niinku dystopista. Sehän oli vähän dystopia niinku semmonen joku paikka, mutta ei musta oliko ihan tämmöstä. Ehkä tämmöstä. Mikä sulle tulee mieleen, Sami? No tämähän muistuttaa, niin kuin sanoit tosiaan, niin Dishonoredissa oli yllättävän samanlaisia kohtauksia, sitten toisaalta taas niin toi uusin Amnesia Rebirth, niin siinä oli kans hyvin samantyyppistä. Mut kyllä tää niinku super orwellilaista on ja Tripodien aikaa ja Alien dystopiaa. Mm. Niin eikös tossa ollut niin tossa oli tossa Dishonoredissa, ei ihan tommosia tripodeja, mutta semmosia niinku valkkerityyppisiä. Juu. Jotain kulkuneuvoja ja tämmösiä ratoja tosiaan. Sit siinä oli, eikö siinä ollut jotain näitä tämmösiä kiskoja, sit missä nää tämmöset joku tavarajunat ja sun muut meni ja tämmöstä hyvin niinku, miten sanois niinku, hyvin niinku tää arkkitehtuuri hyvin samantyyppistä. Mm. Mut mikä sulla on mieli, minkä takia nää on, miksi nää tekee tätä, mikä näillä on se pointti? Mikä on kombinen suunnitelma? Tännehän tuodaan ihmisiä. Jaa. Eikö sä sanonut, että ne jotenkin ne tekee, ne on niinku kombineonit jonkun alieneiden palveluksessa ikään kuin ja joo. Tarviiko he sitten niinku jotain uhreja niistä, vai onko ne sitten, teikö ne jotain koneita niistä, vai noin, kun tulee, että näkyy tommosia koneita kävelemään, en tiiä. Oi! Onneksi mä tipahdin flyppenin päällä. Aha, tuo vähän jumis. Mä olin kiinni toisissamme. Aiku, me ollaan tämmössä gravitaatiohuoneessa. Okei. Okay. Ei pysty, no niin. Mieltä otet... Ruotsalainen gravitaatiohuone. Ottakaa gravitykanit siitä lattialta. Mitä tää otetaan? Katsotaan E-tä. Ei täällä oo mitään. Mä klikkasin sitä hiiren vasemmalla. Noni. Okei. Okay. Noniin, nyt alkaa Gravity Gun sekoilu. Yes. So, this is Dr. Freeman. At last. Breen. I wish I could say this was a pleasant surprise. Toi on se, meemi tyyppi. Breen. Mikä sen nimi oli? Breen. Well, tohtori Breen. Nothing if not pragmatic. Tiedätkö sen meemi? Mikä meemi? Sillä on valkoinen tukka ja parta ja sitten se on se hymy naamallaan. Nyt kun mä en muista sen nimeä. Niin joo se, joo, tiedän. Ainakin saman näköinen tyyppi. Siinä meemissä. Jep. Miten näillä taistellaan näillä asioilla? Hiiren oikealla vaan niinku pystyt vetämään niinku ja sitten hiiren vasemmalla pystyt paiskomaan. My leg. Tää on niinku jedivoimat. Just noin. Hiiren oikealla otat kiinni ja vasemmalla heit. Well, Dr. Freeman, under other circumstances, I like to think we might have been able to work together in an atmosphere of mutual trust and respect. Certainly judging from your brief tenure at Black Mesa while I was its administrator, Black Mesa you showed every promise of becoming a valuable and productive contributor to the scientific process. And yet, I'm not sure what spurred you to it, but there is really no place in this enterprise for a rogue physicist.
Vai niin? Pystykö tällä aseella aina tekemään näin? Se on nyt jotenkin superchargattu. Sai vähän boostia tossa äsken. Okay. Joo, se on tässä. Mä mietin, että niinku missinko mä niin näin hauskauduneen sitä pelistä koko pelin ajan, mutta... Crazy physics. Looks to me like things are getting worse, not better. Mitä tapahtuu? Mä vapaaehtoisesti, varokaa. Vapaaehtoisesti lensin tohon säteeseen. Mielenkiinnosta, että mitä siitä tapahtuu, mutta mitä nyt voi olettaa, että tapahtuu. Huonosti. Lentää tommoseen. Mun 7 HP:ta, ihan paikalle. Täällä on hissi. Hissi. Mä oon ihan yltäpäällä veressä. Vihollisteni veressä. The blood of my enemies. Ja tää, nyt täällä saa näitä superpalloja vedettyä. Mut ne ei kestä hirveen kauan. Joo! Mitä? Tässä on helvetisti tätä suittia. Mun joo. 200. Joo, täällä pätee joku omat fysiikan lait täällä Citadelissa. Vähän toista ulottuvuudesta eri fysiikkaa. Täällä voi boostata omaa pukua. Joo, tästä saa niinku samasta saa armorit ja healthit. Joo. Superpowers. Nice. Your mentors are partly to blame, of course. My disappointment at Eli Vance and Isaac Kleiner is far greater than my sorrow over your unfortunate choice of career path. In a way, I suppose you could not have done otherwise. Who knows what seeds of iconoclasm they planted when you were young and gullible. But while they certainly share a great part of the responsibility...
manhäkkiä. Isi tulee alas. Ylhäällä. Vasemmalla. Jedi Master Freeman. Tell me, Dr. Freeman, if you can. You have destroyed so much. What is it exactly that you have created? Can you name even one thing? I thought not. Ja mulla on yksi. Jeez. Rujon vitsin. Ei, mutta me ollaan luotu tuhoa. Eiks tuhonkin luominen oo luomista? Niin, no joo, sekin. Kyllä joo. Sekin on, jos tarkkoja ollaan. Tarvii vähän hiilejä, onks mistä? Eikö niin tuo takana oli se stage? Nice. Something we can now only begin to glimpse. Jaha. Me tuodaan ihmisiä. Niin. Koittaako ne tehdä meistä jotain niiden alienien kaltaisia tai jotain tämmöstä? Sulauttaa meidät. Kai sinne. Jotain sellaista. Nee. My God. My God. Mulla on kuullut tämmönen spattikilpi. My leg!
On tässäkin sodan käynti. Mulla on kaksi hipoa jäljellä. Noni. Nice. Iso naama. Yes. Yes. Oh, ei pysty. Jaha, matkustelua taas. Ryppelin kauhun sekaisen näköinen, kun se menee tohon. mitä nyt tapahtuu? Niin oliks tässä nyt taas niin, että yksi pääsee vaan jotenkin? Kai. Mä en tiedä, mutta sä rupesikään heiluu helvetusti, kun sä yritit mennä. Ja kun jo nyt Rami pääsi. Katoppa, siinä on... No niin. Mitä löytyy? Okay. Siinä oli joku tommonen... Näytti niinku jotain ihmiseltä, mutta siinä oli asennettu jotain kyberneettisiä osia tai jotain. Joo. Täällä, onks täällä niinku täällä koneessa jotain ihmisiä vai? Tai jotenkin. Sekä siinä on se juttu. Okei, okay, mennään vasemmalle. Niin kun mennään ylös. Nyt mä oon täällä virtapiireissä. Going up. Okei. Mitä tuo alhaalla on? Siinä käveleviä otuksia. Olet tekin jossain tämmöisessä samassa. Me ollaan tullaan perässä. Okei. Okay. Nytkö mennään huipulle? Joo. Kyllä. Päästään jännän äärelle. Oi oi. 2D-kaupunkini. Oh, nyt lagaa. Nyt lagaa joo. Nyt ne otti meiltä gravitukanin pois. Jaha, tässä on tää petturi. No nyt vähän. I'll take him from here. Ei vittu. Don't struggle, it's no use. Until you where he wants you, there's no way to do. Oota. I'm sorry, Gordon. Vittu, se on koko. No nyt vähän paran. Joo. Hei, mä oon ihan vielä sekaisin. Inhabited by vast meteorological intelligences, worlds stretched thin across the membranes where the dimensions intersect. Impossible to describe with our limited vocabulary. That scene is also beyond words, Breen. Genocide, indescribable evil. Good God.
Well, if it isn't Gordon Freeman at last. What's this? I'll put it over there. You have my gratitude, Doctor. Both of you in my keeping ensures I can dictate the terms of any bargain I care to make with a combine. Dr. Breen. Huh? Wallace. Yes, Judith, what is it? The bargain we should be making is for Eli's life so he can continue his research. Thanks to you, we have everything we need in that regard. Meillä oli more than viesti Barnilta. Yourself. What neither you fuck nor you, I can really is convince that rabble in the streets to give up their senseless struggle. Eikö tämä aina ollut niinku auspetturi, mut sitten se... Juu. That would save them all. Tuli jotenkin se katu, tuli katuma päälle vai muistanko mä väärin? Juu, ja sitten se pakeni itse ensimmäisenä. Okei. Okay. Ah, yksi. Alex! Honey! Dad! Damn you, Bree, you let her go! Täällä sitä ollaan. You, my old friend. Will you let your stubborn short-sightedness doom the entire species, or will you give your child the chance her mother never had? How dare you even mention her? Alex, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature. You haven't seen a bit of it yet. Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a combine portal. Go ahead, Bree. If that's the worst you can do, send us both through your portal. Oh, it's hardly the worst. But you might find that hard to believe once you get there. It isn't necessary. I agree. It's a total waste. No! Don't listen to him, Gordon! How about it, Dr. Freeman? Did you realize your contract was open to the highest bidder? Gordon would never make any kind of deal with you. I understand if you don't wish to discuss this with your friends. I'll send them on their way, and then we can talk openly. Don't struggle, honey. Dad, I'm so sorry. Alex, Sarah. Judith, what do you think you're doing? We're doing what I could never do alone. We're stopping you. Yes. Katos. Guards, get in here. Puhuttaa kerran silläkään puhuttaa toisen kerran. Semmoinen tapa. I know you betrayed them. They'll turn on you. Judith, Dr. Mossman, please. I'm sorry, Wallace. You're all out of time. Don't. Hurry. Ei, se sai ton tykin. Hang on. You run. Mä vaan vielä käyttää. Ouch. Oh. Osas. No niin, sehän teki meille palveluksi. No. Se vei se. Don't worry about me, honey. There's no time, Alex. He's on his way to the portal. You'll need saaks tän patsaan ottaa matkamuista? Mä jään jumiin tähän. Mä jään jumiin. Judith. Mä se liikkuu. Look after my father. Täältä on vähän. Dad, I'm not saying goodbye. Never. Päästä varmaan kohtuus toi. Come on, Gordon. Let's go. Ei jumi. Alex otti mut ja lähti. Eskiä ja kirjoita no. Ei kun Nani, nyt me palaan. I know you didn't have to do this. I had to rescue my father, but you... Well... Mä yritän vaan... Thanks for coming after tuota noin, niin mulla on tässä niinku takailuks. Hey, listen. Him. Not without your help. The portal destination is untenable. Surely you can set the relay elsewhere. There's no way I can survive in that environment. A host body? You must be joking. I can't possibly... There he is. Oh, all right. Mikäs toi jo? Mikä lukki siellä? Oh, shit. Mikä helveti? Damn it! Not again! Se vähän, Johanna nyt luikertelee. Aluksilla on suunta. Suunnitelma. Oh my God.
This is the Citadel's dark fusion reactor. It powers their tunneling entanglement device. We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr. Breen. I can't shut it down. Looks like he's turned over control to the other side. Other side. You'll have to go into the core and do what you can. Get in the elevator and I'll let you in. Don't forget to charge up your suit. You see. Do your worst, Gordon. Hey, älä jätä. Onneksi meillä on teleportti. Hurmaamassa itsemurha. Me ollaan niinku, me ollaan erottamattomia. Yksi menee vessaan, niin kaksi teleporttaa sinne mukaan. Kattokas tätä. Dr. Freeman, you Kevin. Really shouldn't be out there. At the moment of synapse as I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science. Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you. That way you won't be completely forgotten. When the singularity collapses, I will be far away from you. In another universe, as a matter of fact. You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed. And even in some terms, impossible. No. Go! Ouch. Missä se hissi? Mä oon täällä. Onks tässä... Tätä ei voi, onks tätä käyttää? Ei voi. Tästä ei näköjään. Joo, ei. Se on väärä suunta. Alright, mä oon nyt täällä missä raami. Kyllä mä tuun. I hope you said your farewells. Thank you. Sinne yhden. Nice. Ja.
Nice. Se oli siinä. Sitten Kore, tuotkaa Kore. Mikä Kore? Toi ydin tossa. Joo, noin pitää noin yksitellen noin armorit tosta särkeä. Small time span. You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services. Them, but these are extraordinary times. Se kävi tässä korossa kuvaruudun alareunassa ja nyt se vaan häivi pois. Apologize for what must seem to you an arbitrary imposition, Dr. Freeman. I trust it will all make sense to you in the course of... Well, I'm really not at liberty to say. In the meantime, this is where I get off. Ja Half-Life 2 päättyy tähän. Sellainen. No mitä mieltä oot? No mä tykkäsin kyllä. Tykkäsin enemmän kuin tosta ykkösestä.